Terve. Tässä taannoin, kun näkyy tuossa kanavalla tämmöinen näyttökuva näistä väreistä, niin se video oli ikään kuin tarkoitettu sillain yksityiseksi ja mun oman mukaan, että mä ehtinyt sitten piilottaa sitä videota tai huomannut piilottaa sitä videota ja jotkut pääs näkemään, mutta mä ajattelin sitten, että tehdään ihan julkinen tästä hommasta, koska mä oon nyt innostunut näistä värityökalusta, näistä uusista värityökalusta siis. Kun esimerkiksi jos koetetaan tehdä niin sanottu Pleasantville-efekti, eli tehdään yksi kohta vaan värilliseksi ja muut veetään mustavalkoiseksi, vaikka nyt naama, ihosävyt, niin sehän ennen tapahtui sillä lailla, että me mentiin tänne värivalikkoon ja täältä valittiin sitten tämä color board. Okei. Ja täältä otettiin sitten tämä värimaski. Okei, ja lähdetään sitten vetämään. Mutta kattokaapa. Kun mä koitan saa koko naamaa, ei se onnistukaan. Kun nyt alkaa tulla se lumipalloefekti tähän, eli se alkaa valita noita muitakin sävyjä tuolta. Näin. Niin se oli hirveän vaikea ennenkin saa tuo, että se piti olla hyvin tarkkaa, että mitä värisävyjä näkyy ruudussa, kun tehtiin jotain valintaa. Mutta nyt kun tuli nämä uudet työkalut tosiaan, nämä värisäätökurvit, eli hue vastaan hue. Eli tässä sanotaan ihan selvästi, eli muuta väri toiseen väriin ja muuta värin saturaatiota ja muuta värin valaisua, muuta värin saturaatiota ja muuta saturaation saturaatiota ja niin edespäin. Niin näillä työ onnistuu nyt paljon helpommin. Eli tehdään nyt ensin sillä lailla, että otetaan tämä väri- ja saturaatiojuttu. Ja mä otan täältäkin ja pistän koko kuvan ihan mustavalkoiseksi. Näin. Ja nyt kun me kerran halutaan näitä ihosävyjä, otetaan tämä pipetti tästä näin. Maalataan tähän ihosävyyn. Okei, ja se näyttää heti viivan täällä punaisissa. Vetään punaiset ylös. Niin kattokaa. Se pisti naaman. Ei mitään muuta paitsi tämän naaman. Katsotaanpa täältä ennen, jälkeen, ennen, jälkeen. Valo voi olla eteenpäin on hypännyt nämä työkalut. Eli tässäpä tämmönen pikainen näyttö näistä. Nämä on nytten tosiaan valonvoijalla hypännyt eteenpäin nämä värityökalut tässä. Ja tämä, jos mikä on hyvä homma, tämä tuo paljon enemmän mahdollisuuksia ja helpottaa hommia ja niin edespäin.